Me saadaan noita poltettua koneella noita levyjä, ettei tarvitse sitäkään vähän sanoa tehdä. Hyvä vielä, kun on 04 Avensissa. Sitä myös haluan lähteä katsomaan. Mä olen siis Ville Ramos, kun lähti sinne. Sitä kautta lähti katsomaan. Joo. Se on vielä varmasti tuommoisessa niinku sisätilassa, niin vielä vähän erilainen kokemus. Niin. Ois kyllä siisti nähdä. Se on kyllä hienoa siinä, kun ne lähtee soittaa sitä töitä trilogiaa tota asteen, että niin alkoi tätä vettä. Joo. Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Whitewater Symphonyn ensiesitykseen!
Ei tää enää paljon mitään.